Tästä lähtee joka kerta, kun joku sönkkää vuorovarmaan. Eiks tää ole yhtä ämmiä? Mä tekee mieli biljo. Mä haluun päästä panee! Alpone! Ei vittu. Onko tässä jotain laineja? Ei pyytää Pekkulinta, että voidaanko me laittaa jotain musiikkia. Okei, kuka on sanonut vittu? Tervetuloa Rantalan kokkisouhun, kokkitykkiin, morjens, morjens. Tervetuloa. Nopeli lanskin pää. Oho. Hei, vaarantava vire. Ja mikä parasta näissä on? Aivan, koska kun tuotetaan ruokavalmiineet itse, niin sitten kaikki menee päin. Niin, uudestaan siitä. Ensimmäinen oppituntisi, Alpo. Kasvata siivet. Siä. Vittu. Ei mitään, ei mitään. Koska me päästään vittuun täältä? Niin, mä haluan vittuun täältä heti vittu, kuuliko heti saatana? Vaiti! Tämän oppitunti, minä puhun täällä! Lahtinen, kerro näille kusipään runkkareille mikä on vittu! No se on semmonen... se on semmonen... Voi tehdä niin. Ai joo, nyt mä haluan. Niin. Sinne voi. Haluttavaa! Ne alkoi potkii mua päähän ja potki munillekin, mutta sitten misteri Jokomuna tuli ja... Se hakkas yksinne kaikki. Ja vaan kivurillekin mä tähän. So what? Me tullaan mukaan! Niin. Jamu. Me tullaan mukaan! Me tullaan messiin! Menny vittiinsa! Vittuun saatana ihrakasa homo! Me vittuun! Mitä kun me selvettiin? Ei vittu kun messi! Me vittuun! Messi! Satana läski homo me on! Me vittuun! Kaikki on menetetty! No äläs nyt kuule. Nyt vähän perse parasi. Hyvä ottaa vaan. Pyyhi suupia. Nenä. No niin, sitten. Action. Voi luoja. Siemennes. Anteeksi. En mä muuta tehnytkään kuin naurun. Mä odotin sitä kommenttia, mä en voinut pitää. Siemennes. Noniin. Mitä? Ihan normi meininki. Mennään oivaan vetään kunnon perseet, sä isket meille 10 muijaa, mä isken jotain äijää tuopilla vittu turpaa niin saatanasti. Ja sen jälkeen tullaan tänne ryppäänsä. No voi vittu! Vittu turpaa niin saatanasti! Vittu sä Rantala kyllä hallitset noin hommat. Näin on. No niin, mitä sitten? Niin? Maistuuko hullipoinne ehkä? Joo. Eiks olis? Mitä? Saisis mä Rantala vähän? Totta kai. Vittu mitä on? Ei. Kiitos Jumala. Fuck, vittu äsken saatana! Oliko hyvä? Hei!
Voi vittu! Mä tuskin on ikinä nähnyt toisen meidän perisettä noin lähdettä, sanotaan! No, kyllä... Vittu! Tota, action! Katas Pekkuli, tässä oi kun on hyvää soppaa. Mamma teki tätä. Hyvä. Vittu! Mun mamman tekemää. Oi se on hyvä. Ei vittu! Mikä vittu siinä nuo? Ei katas Pekkuli. Mulla on sulle kanasoppaa, oi se on niin hyvä. Mun mamma teki tätä. Katas Pekkuli. Mulla on hyvää ruokaa sulle, kanasoppaa. Se on mun mamman tekemä. No. Suukku auki! Se suukku auki! Ei tiedä. Varmaan. Suoraan vaan. Action. Alpo! Nos ylös sieltä, saatana nörtti! Suukku auki! Se suukku auki! Onko se se suu? Suukku auki. Ensin iloinen. Se suukku auki. Suukku auki! Oi vittu. Oi vittu, mä oon leipä. Suukku auki! Ääni alkaa Action. Otan. Action. Otan Piti tulla kanssa. Ei oo. Ai joo. Ne vaan näytti niin hyvältä, kun tää lähdet yhdessä. No. Yksi vetää tosta. Hei! Hei, mitä nyt? Niin se jäi.
Okei, nyt se menee vitiin. Okei, samalla lailla. YKKD ja YK. Joo. No niin, älkää nyt naureko. And, ja alkaa masentuneet. And action. Sorry, sorry. Ai vittu, me vittuun sitä. Anna ase minulle. Hyvä poika, älä ole typerä nyt. Tämä on rauhaa rakastava yhteisö, etkö ymmärrä, me olemme aivan se me... Kusipää! Maailma haukki! Joo, just toi! Hyvä. Heti kun sen saa! Saatiin vähän paljasta pintaa. Mitä se valkoinen siinä pakaroilla on? Helma! Jatku! Kyllä se meni ihan väärään suuntaan. Run for it! Ai ai. Voi vittu! Se on rekata. Kuva, kuva. Tuo on tori. Tori on liikaa vauhtiakin. Joo. Vittu vauhti. Kato Tope! Mitä äijä? Mitä kuuluu, ha? Se lui pansu oikeesti. Ai. Ei saatan. Lattukaa. Ei se turhaan siellä hittää. Läikö sanoa penkkiin vai? Niin mäkin sua. Joo. Niin. Täällä on pari tyyppiä hävinnyt No jossain ihan ihme paikassa. Mä yritän lukea niitä mun seksijuttua, mutta kun ei niitä löydy missään. Mulla on käsi ihan vittu rukkas niissä ikanan äsken, niin käsi on ihan puuduksessa. Pissa. Hyvää pissa. Hyvää pissa. Niin. Onks sulla kakkaa? On. Joo. Niin tosiaan Sherlock, niin tuu tänne nyt äkkiä oikeesti. Taitaa olla meno nyt. Joo. Oli hauska tunte. Joo, sama homma. Saatana pallinnussia, saatana! Ai, saatana. Pallinnussi. Okei, hyvä. Se oli varmaan huippu. Toinen jalkapostia. Ja... No niin. Mitä se Kalle sai? Morjesta. Mikrobiirin tarkoituksena on ehkäistä
elektroniterapisesti, vitsi, tsi, anteeksi. Mä niin, siis tuleeks tuossa... Toinen vaan räjähti. Really? Joo. That's weird. Siis missä vaiheessa ton pitäisi niinku tulla? Siinä vaiheessa, kun toi sanoo, että... Tai sä sanoit, että jos ajattelet jotain pervoa, niin laite antaa sähköisen. Okei. Okay. Oh yeah. Mä luulin, että mä haluan nähdä tän, mutta mä olin väärässä. Toi oli hyvä. Mistä on? Mitä hyppäsit sä? Tänne kans! Tää oli tän aika lailla one time shot. Okei. Kuuluu vaan raks. Voi vittu. Meidän ei tarvitse palauttaa tätä pulkkaa. Kiitos Hubelle. No niin, pulkkakauppaa. Action. Yes! Oro vittu kävi meinaan lähellä. Joo, oi. Yhden kerran nousun pöytään. Joo, hyvä. Vittu vähän pelkästään. Joo, voi saatana. Joo, kyllä. Kunnon raivo. Ei tarvitse. Joo, ne oli ihan vitu hyvä. Vielä vähän lisää. No, odotan, mä otan lähe. Valo, sä meinasit osua tohon kattokruun. Action. Eikö se ruutu meni rikki? Ei, se näköjään vittu vamme. Okei, okay, käy. Okei. Okay. No niin pojat, nää on sitten sitä itteensä. Paskaa naamassa ja kustatuksessa! Spermaa persessä! Tää on elämää juhlaa jätkien. Päivästä toiseen viinan kanssa läsnä teen.
miksi? Nosta päätä ylös, nosta päätä. No, natsistiset ihmisirviä täällä riistivät minulta elämäni valon kaan. Mutta todellisuus on karva. Silloin kaikki mahtuu. Rantala alkoi huijaa. Vitu Ville, mä vielä tiedän, että sä runkaat saatana, kun sä katsot tätä. Which is nice.